Ohaio! Erinomaisen mukavaa torstaita jälleen, rakkaat katsojat. Tervetuloa Mid-Ohion moottoriradalle virallisemmalta nimeltään rata on Mid-Ohio Sports Car Course. Rata on nimensä mukaisesti Ohion osavaltiossa. Olemme keskilännessä, USA:n pohjoisosissa. Tarkempi sijainti on Troy Township, eli Yhdysvaltain hallinnon kolmas taso. Suomennettuna kai kunta tai kaupunki on lähin vastaava nimike. Myös Lexingtonin pieni, alle 5000 asukkaan kylä on tässä lähistöllä. Tänään tällä sportscar-korsilla nähdään kovin urheilullisia autoja sekä kuljettajia, kun Trellet.netin syyskausi saapuu radalle rälläämään. Kyseessä on Trellet Season 23 IndyCar Series kauden neljäs osakilpailu. Kausi siis saavuttaa puolivälinsä tämän kilpailun jälkeen. Tämän illan areenaa voinee verrata Euroopan radoista ehkä Hungaroringiin. Se sisältää jännittäviä ja erittäin ajettavia mutkayhdistelmiä ja sopivasti korkeuseroja. Unkarin rata on toki erona se, että täällä on myös mahdollista ohittaa. Rata avattiin 60-luvulla ja kartsarjaa täällä ajettiin ensimmäisen kerran jo vuonna 1980, joten perinteet ovat varsin pitkät. Teleskopissa sopivalla koronaturvavälillä äänessä tänään Kalle Parvioinen, kommentaattorina Eero Järvinen ja lähetyksen ohjaa aina niin rautaisella otteella Iku Merikalla. Eero, edellinen kilpailu tuolla Texasin ovaalilla päätti Sebastian Linkku Lindqvistin 18 vuoden odotuksen Trelle-voittojen suhteen. Tänään varmaan luvassa enempi tai vähempi kuitenkin paluu normaaliin päiväjärjestykseen. Kyllä, hyvää iltaa vaan minunkin puolestani kaikille katsojille ja myöskin tänne studioon. Ja joo, paluu normaaliin niin sanotusti. Sebastian Linkku Lindqvist ei ole tänään mukana lainkaan kilpailussa, kuten ei ole myöskään ensimmäiset kaksi kilpailua kaudella voittanut Marko Kela, joten tänään Kalle saadaan ihan uusi voittaja tälle kaudelle. Kyllä ihan hyvä prosenttiosuus, että neljä kilpailua ja kolme uutta voittajaa. Voitaisiin ottaa tuota pistetilannetta vaikka ruutuihin tässä vaiheessa. Marko Kela siis johtaa sarjaa 108 pisteellä. Hän on kaksi kilpailua ajanut jo kaksi voittoa niistä napannut. Sebastian Lindqvist toisena. Sijoitukset ovat 23., 13. ja ensimmäinen, joten hyvin nousujohtoinen kausi Linkulla ollut, mutta tänään siis Kela eikä Linkkua radoilla nähdä. Sen sijaan Hannu Etupalta, Joni Haakner ja Ville Ruola oli seuraavat sijoitukset tuosta pisteistä. Tänään kamppailevat todennäköisesti kilpailun voitosta. Top 10 löytyy vielä Antti Levoska, Henri Berg, Timo Karjalainen, Jarno Ketola sekä Petteri Orpona. Ja kuten näkyy, kymmentenä oleva Petteri Orponakin on vain 10 pistettä Sebastian Lindqvistia perästä. Eli Kelan perässä on kyllä hyvinkin tiukka, joten tänään tuo pistetilanne saattaa taas heilahtaa aivan suuntaan mihin tahansa. Joo, kyllä mä veikkaan, että tänään saadaan meille uusi sarjajohtaja, koska Kela ja Lindqvist molemmat puuttuu tästä osakilpailusta, niin kyllä mä veikkaan, että tosta lopusta kärkikymmeniköstä saadaan tänään sitten uusi sarjakärki meille. Kyllä, ja tässä siellä, vielä joo. Loppuosa näistä pistetilanteista, ja täytyy sanoa, että esimerkiksi Timo Puustinen siellä 16, hän on ajanut kaksi suhteellisen hyvää kilpailua, esimerkiksi tuolla toisessa osakilpailussa Belle Islella hän oli viides, joten hänen esimerkiksi Puustisen Timolta voi tänään odottaa aika hyvääkin nousua. Joo, ja sitten katsoo tuota top 20, niin ei ne pisteerot, esimerkiksi siellä 11 oleva Josu Ali Keskikylä, 63 pistettä plakkarissa, niin ei sekään ole 10 pistettä Hannu Etupalttaa perässä, joka tähän kilpailuun lähtee efektiivisenä sarjajohtajana mukana olevista kuljettajista. Antti Pihlaja, Aina Nopee, Teemu Toikka, niin Timo Puustinen, Ulmasen Teemu, Severi Seppä ehdottomasti alisuorittanut toistaiseksi tällä kaudella, niin kyllähän tuolla niin top 10 ulkopuolella heti on semmoisia nimiä, että ketä vaan näistä voi voittaa tämän sarjan vielä. Kyllä, ja tosiaankin kausi vasta puolivälissä tämän kilpailun jälkeen, joten aivan mitä tahansa voi tapahtua. Aikajot ovat siis tällä hetkellä menossa tuttuun tyyliin 10 minuutin aikajo, ja siinä ratkotaan lähtöjärjestys tähän kohtapuoliin alkavaan kilpailuun. Kilpailu, jossa ajetaan tänään 42 kertaa tämä 3,6 kilometrin rata. Tällä Joo. hetkellä aika ykkösenä Ville Ruola ajalla 1.065, eli aika lailla samaa vauhtia mennään mitä tuossa vapaassa harjoituksessa. Joo, tuossa vapaissa harjoituksissa kovinta vauhtia sitten piti Glacier Racing kaksikko Ruola ja Haakner.
Toki pojat taisi siinä vähän ottaa loppua kohden noita aikaa jo harjoitteluvetoja, ja ne näyttää tuottava tulosta. Ruola tällä hetkellä tosiaan paalussa kiinni. Hannu Etupaltta, joka oli treeneissä kolmanneksi nopein kuljettaja, on tällä hetkellä aikaa jo toinen. Eli kyllä on Hannukin löytänyt tänään hyvän vauhdin itselleen täällä Mid-Ohios radalla, ja selkeästi tämä roadin ajaminen alkaa pikkuhiljaa palaamaan Hannun mieleen. Kyllä. Se vielä vaatii sen, että saa sitten niitä onnistumisia myös itse kilpailussa, mutta tänään todellakin Hannulla todella hyvät mahdollisuudet. Ei nyt ehkä sarja kärkeen nousta, mutta kuitenkin saada hyvät pisteet. Aika jo vielä 5 minuuttia jäljellä, ja kilpailussa mukana siis 25 kuljettajaa, joten aika ruuhkaista tuolla radalla kuitenkin on. Mä en missään nimessä ole sellainen kovinkaan iso baana, vaan aika lailla jatkuvasti mennään tuon yhtä suoraa lukuun ottamatta, niin aika lailla jatkuvasti mennään oikealle tai vasemmalle. Joo, tää on tämmönen rata, että alku hyvinkin simppeli ja pitkää loikotusta, ja loppuosa on sitten mutkaa toisensa perään. Ja voitais tosta vaikka hypätä, jos ohjaajalta sieltä kato lukee ajatuksia, päästiin Antti Levoska kyytiin ja päästään vähän kattelemaan, että miltä tää rata näyttää sitten kuljettajan perspektiivistä. Eli tosta kohtapuoliin päästään sitten uudelle ratakierrokselle, kun Levoska saa tuolta taitettua noita viimeisiä mutkia vielä, niin katsotaan kokonainen kierros sitten tosiaan Levoskan kyydistä. Missäs päin rataa me mennään? Tällä hetkellä täytyy itsekin vähän tutkailla. Tässä ollaan aivan viimeisessä mutkissa menossa, eli karuselli, mutta numero 12 pitkä oikea, sitten pikkukinkin vasempaan ja tullaan pääsuoralla. Kyllä, sitten nopea T1, jonka jälkeen aukeaa pitkä suora, jonka päässä odottaa sitten tommonen melko hidas 180 oikee, niin kuin näin kuvissa nähdään nyt sitten, ja se aukee sitten taas toiselle pitkälle suoralle, ja tää on varsinkin tää suora on se, että missä sitten tuo auton push-to-pass-ominaisuutta tullaan varmasti käyttämään, kun koitetaan noita asetelmia hakea sitten tonne mutkaosuudelle. Nimittäin tän suoran päässä on semmonen kohtuullisen nopea oikee, jonka jälkeen sitten lähdetään loikottelemaan tätä mutkaosuutta. Ensin siitä ylämäki vasuri, jonka jälkeen joka muuttuu kesken mutkaa alamäeksi, ja sen jälkeen tullaan alamäki alas, siitä oikee. Sen jälkeen lähdetään taas taittaa tommonen mäennyppylän ylitte vasemmalle, ja heti he sen perään oikealle. Ja sitten aletaan olla jo loppupuolella siitä, otetaan vielä tommonen nyppyläylitys oikee. Pikkanen. Tässä on hyvä ohituspaikka kanssa sitten. Tästä lähdetään hakemaan asetelmia näihin viimeisiin mutkiin. Siitä tuommoinen pikkasen sokee vasuri, jonka jälkeen ruvetaan taittaa sitten jo viimeistä mutkaa. Eli pitkä, kohtuullisen hidas oikea, joka aukeaa sitten tuohon lähtösuoralle. Ja näin saatiin sitten katsottua yksi kierros tuosta Levoskan kyydistä tuota ratakierrosta läpitteen. Ja no, tulee olemaan näillä indikaareillakalle varmaan melko mielenkiintoisia noi nyppyläylitysmutkat. Kyllä, sieltähän tuli nuottia ikään kuin Jyväskylässä tuossa viime viikonloppuna, että nyppy oikein ja kaikkea muuta mahdollista. Mutta todellakin ei riitä se, että täällä käännytään oikealle ja vasemmalle, mennään myös aika lailla ylös ja alas. Vähän sama kuin kauden ensimmäisessä kilpailussa Barberissa, että korkeuserot on otettu mukavasti tässä radan suunnittelussa huomioon. Ja se on tietysti uskeelle sekä toisaalta lisää haaste, mutta toisaalta myös semmoinen lisä nautinnon lähde. Joo, ja kun tosiaan sitten ne ei ole ne mäet semmosia vaan, että niinku mäkeä ei olisi suoralla, vaan ne on tommosia, että kesken mutkaa yhtäkkiä muutetaan ylämäestä alamäeksi toisinpäin, niin ne asettaa kyllä haasteita. Samaan aikaan Petteri Orpana nostaa itsensä siellä aikajojen kolmanneksi, kun 1,5 minuuttia jäljellä, ja Haaknerin neljäntenä. Kärki edelleen muuttumaton. Ruola pistää sieltä vielä vähän kovempaa aikaa tauluun, haluu pitää kiinni tuosta paalupaikasta. Nyt tällä hetkellä 1.06.325 ajalla kiinni tuossa ensimmäisessä lähtöruudussa. Se on kova aika, se nimittäin tarkoittaa, että erohan noita palttaa nyt lähes 30, kun katsoo noita muita eroja, mitkä ovat niinku vaanisosissa tai kymmenyksissä mitattavissa, niin veikkaisin, että Ruolan pohjat pitää loppuun asti, mutta katsotaan todellakin aikaa vielä minuutin verran jäljellä. Ja vielä jonkin verran näyttää aika parannuksen olevaiseksi. Pekka Seppänen nostaa itsensä juuri sijalle 4, joten kyllä tässä ratakin taitaa vielä hieman parantua session loppua kohti mentäessä. Joo, vähän siltä vaikuttaa. Sieltä onnistuu nyt Hannu pystyy vissiin hiukan parantamaan. Ei onnistunut samaa aikaa edelleen. Ja Pekka Seppänen uuden tiiminsä X-Racerin väreissä nyt sitten ekaa kertaa täällä. Tai eka kisa täällä Indisarjassa uuden tiimin väreissä. Ja katsotaan, josko Seppäsellä olisi tänään vähän enemmän onnea matkassa kuin aikaisemmissa kisoissa. Nimittäin kuljettajan nopeus kyllä tiedetään, mutta tällä kaudella on ollut vähän haasteita. Haasteita saada vehkeitä pidettyä tuolla valkoisten viivojen välissä, mutta neljäs siellä kyllä aikaa, jossa osoittaa se, että kyllä vauhtipotentiaalia löytyy.
kyllä, ja täytyy sanoa, että ilahduttavasti tuossa autossa on myös nuo vihreät peilit kautta toi turvakaari, niin erottuu TV-kuvissa aika hyvin toi Seppäsen auto sitten, jos ei muuten noiden vihreiden läikkien ansiosta. Kyllä, ja meillä on myöskin yksi kuljettaja mukana, jonka haluan nostaa tällä hetkellä ruudussa 10 tai siellä 10 aikaa, joissa nimittäin meidän oma hype-pepe Petteri Kotovaara on mukana leikeissä. Kyllä, ja Kotovaara taitaa pysyä tuolla siellä 10, sillä hän ei tällä hetkellä radalla ole, ja aikaa, jossa kuten näkyy, ruutulippu heiluu. Mutta tuo hävytä tuo Petteri maalaus tuossa autossa. Että ainakin missä päin maailmaa ajella. Kyllä, ei jää epäselväksi kyllä se laisinkaan. Mutta hei, Kalle, aikaajat alkaa olemaan pikkuhiljaa kruisaltu. Kyllä, siellä taitaa olla vielä Joni Haakkanen ajamassa jonkinlaista aikakierrosta ainakin. Minun live-timingissä näkyy, että siellä on potentiaalisesti vielä aika parannuskin tulossa, joten seurataan vielä tuo Haaglerin kierros ainakin loppuun asti. Sieltä tulla kahteen viimeisen mutkaan, eli karuselli, tämä pitkä oikea, ja sitten pikkukinkki vasempaan, ja katsotaan, minkä Haaglerin vauhti riittää tämän päivän aikaa, jossa viivan ylitse sieltä näin, ja eihän sitten tule sieltä aika paljon. Tulee, kyllä. Pieni viive oli tässä live-timingissa, mutta Haaglerin nostaa itse toiseksi, eli Hannu Etupalta tiputetaan kolmanneksi. Joo, nyt oli Haaglerilta kyllä semmoinen viime hetki onnistuminen, että tuo viimeinen kierroksen ja viimeisen kierroksen, kun on kerennyt lähtemään ennen kuin aika valuu nollaan, niin sen saa ajaa vielä loppuun, ja Haaglerilta käyttää sen kyllä hyvin hyödykseen, nostaa itsensä kakkosruutuun siihen tallikaverin rinnalle, eli Ruola ja Haaglerin Glacier 2, kun tulee lähtemään tähän kilpailuun sitten eturivistä. Saa nähdä, tuleeko tässä sitten jonkinlaisia tallipelejä nähtäväksi, vai onko täysin vapaa kilpailu näille tälle kaksikolle. Joo, katsotaan aika jo tulokset tosta, kun saadaan mahdollisesti niitä ruutuun vielä tarkemmin sitten. Jes, eli nyt tässä kun alkaa kuljettajat asettautuu tuonne lähtöruudukkoihin ja, tai näin poispäin, niin voidaan käydä läpi. Eli Glacier Racing kaksikko, Ville Ruola, Joni Haaglerin valtaa eturivin tänään täällä Midohi, jossa sitten siinä on Inertia Sim Racing Hannu Etupalta ja Petteri Orpana heidän takana. Pekka Seppänen, Antti Levoska täydentää kolmannen rivi, Antti Pihla ja Antti Lepistö nelosrivissä. Ja seuraavalta sivulta löytyy sitten Teemu Ulmanen ja Petteri Kotovaara. Kotovaaralla muuten ei harjoituksesta tänään ollut lainkaan aikaa, joten en tiedä, onkaan sitten kotona vähän treenannut enempi. Kotovaran perässä Puustinen Karjalainen kaksikko, ennen sitten Severi Seppää ja Tommi Viitalaa. Teemu Toikka löytyy tänään ruudusta kautta paikalta 15, ennen sitten Matias Saunamäkiä sieltä 16. Kyllä, sieltä sitten seuraavalta sivulta saadaan Jani Ryhänen, Niko Jarva, Jarno Ketola, Josua Alikeskikylä, Miika Ihalainen, Eero Forsblom, Antti Tuominen ja Samu Joutsi. Ja sitten meillä on yksi kuljettaja vielä mukana, ja se on muistaakseni Jarkko Sihvola. Eli 25 kuljettaja tulee tähän kilpailuun tänään starttaamaan. Ja se on, Kalle, mun mielestä ainakin melkoisen mukava määrä tänne Midohion radalle näitä indejä. Se on oikein sopiva määrä, ja toivotaan, että kato ei ole ihan samanlainen, mikä näissä muutamissa edellisissä kilpailussa on. Että toivotaan, että saadaan vähintään parikymmentä autoa maaliin asti tänään. Joo, tämäkin on aika haastava areena. Kyllä, tämä on osoittautunut, että nämä indikaarit ei ole mitään ihan hirveän helppoja ajaa. Että kato on ollut melkoisen kova aikaisemmissa kisoissa, mutta mä sanoisin, että tämä ehkä pikkusen alkaa kuljettajilla olemaan jo tatsia tähän touhuun, ja sitten tämä on ehkä kuitenkin hiukan kuljettajaystävällisempi rata, tai välttämättä sanoisin, että kuljettajaystävällisempi, mutta ehkä hiukan helpompi kuitenkin kuin noin kaksi edellistä. Eli Texasin ovaali osoittautui melkoisen murhaavaksi, ja Detroitin katurata oli kas melkoista menoa, niin mulla on tänään, Kalle, hyvä fiilis. Tänään saadaan autoja maaliin hyvällä ja, tai siis eilä ja. Toivottavasti tämä hyvä fiilis pitää, mutta kuten kuvista näkyy, niin tämä lähtöjärjestäytyminen tapahtuu tällä lyhyellä takasuoralla, kautta takasuoraksi voi kutsua, eli pari mutkaa vaan kuljettelee aikaa, saada vähän lämpöä noihin jarruihin ja renkaisiin, joten aika haastavat nämä ensimmäiset pari mutkaa tulevat tästä olemaan. Ruola Haaglerin kaksikon johdolla siis lähdetään kohti tämän kauden neljännen osakilpailun lähtöä. Joo, ja tässä ei tosiaan kuljettajia liikaa aikaa mitään lämmitysmanööverejä tehdä, vaan sieltä ruvetaan lähteä saman tien. Sitten Ruola ei odottele hetkeäkään, vaan painaa kaasua sitten saman tien, kun toi turva-auto poistuu tuosta edestä. Kyllä painaa kaasua, mutta Haaglerin vähän katselee paikkaa sinne ensimmäisen mutkaan, niin ei onnistu kuitenkaan siinä. Ja aika nätissä jonossa tullaan siellä taipana ökuspinnaa, ja ensimmäisessä mutkassa ajellaan niin ikään ulos. Ei, melkoista mehemiä saadaan tähän alkuun, mutta Ruola Haaglerin etupalta Orpana Teppänen kärki kolmikko joka tapauksessa.
sen verran vähän noita autoja tuonne jäi, että siellä ei kuitenkaan mitään keltaisia lippuja tai muita saada aikaan. Joo, no mä voin kertoa, että Kotovaaran Petteri pinnasi aivan omia aikoja, kun lähdettiin tuohon kiihdytykseen. Siellä kylmä rengas yllätti autoilija. Ylikovaanin kääty yleensä samalla, kun Petteri Orpana tulee Hannu etupainosta ohjeelle näin. Orpana nousee siellä kolmea lähtien ja sitten samaten jahtavan Haaklen ruolakaksikkoa. Joo, ja nyt näyttäisi siltä, että Orpana on kyllä löytänyt hyvän vauhdin tänne Midohion radalle ja tuntuisi maistuvan. Niin sanotaan, että saman aikaan sitten Ruola tekee ajovirheä ja ajautuu sinne radan ulkopuolelle. Tipahtaa kauas sitten taakse. Katsotaan, mihin asti tippuu siellä. Nyt on Ulmasen kanssa tällä hetkellä. Ulmasen kanssa rinnakkain ja koittavat selvittää, että kumpi nyt sitten. Ruola tipahtaa aina siellä 8 tässä kohtaa ja onnistuu sieltä Ulmasen kuitenkin sitten pitämään takana. Katsotaan, josko tosta mahdollisesti uusintaa saadaan, mutta ei mitään lupauksia. Iso virhe Ville Ruolalta. Kilpailu ensimmältä kierrokselta johtopaikalta ajaa leväksi, mutta tuuri käy siinä mielessä, että ei mene tuonne seinään asti ja ehjällä autolla pääsee sitten jatkamaan kilpailua. Eli nyt on sitten semmoinen kilpailukannalta erittäin mielenkiintoinen tilanne, eli mahdollisesti kilpailun nopein kuljettaja on tuolla keskijoukossa, joten ohituksia tullaan tänään taatusti näkemään. Samaan aikaan Niko Jarva kurvaa varikolle, niin kuin kuvissa nähtiin siinä vähän aika sitten, mutta nyt on sitten Pihlaja ja Levoska rinnakkain tuolla, ja Pihlaja ajautuu sitten leveeksi, jarruttaa itsensä pitkäksi tuosta mutkasta ja joutuu palailemaan tuota nurmikon paukkautta, ja ei tee mitään varomatonta, vaan tulee sieltä netisti takaisin radalle, mutta tippuu kauas nyt sitten tuossa tuloslistassa aina sijalle 13 käytännössä. Teemo Toikan kanssa rinnakkain tällä hetkellä pahtaa menemään ja onnistuu Toikan pitään kuitenkin takana. Eli siinä Antti Pihlaja tippuu sieltä 6 aina tuonne sijalle 12 asti. Joo, Pihlaja oli vähän turhankin varovainen tuossa radalle palatessa, että olisi voinut esimerkiksi Toikata laittaa oven kiinni ihan reilusti ja lähteä saman tien ajamaan. Jätti se aika reilusti tilaa, toki parempi katsoa kuin katua. Kärjessä kuitenkin Joni Haakere johtaa, olemme jo kierroksella 3, Orpana toisena, etupaltta 3, Seppänen 4, Levoska 5, Lepistö 6, Ruola 7, mutta ei varmaan pitkään sillä samalla. Antti Lepistö lähtee hakemaan Antti Levoskasta ohitusta. Anttia taitaa radalla olla tänään 4 kappaletta, joten saattaa hieman sekoilla heidän suhteen. Levoska kuitenkin saa ulkopuolelta roikuttua ja hetken aikaa olla lähes tulkoon 3 rinnan. Ruola hakee sieltä 3. mutkan sisäpuolelta, menee sitten nurmikon puolelle asti ja kerää sieltä keilat mukaansa ja yrittää hakea Lepistöstä sisämuut puolelta ohitse, mutta Lepistö taistelee oikein hyvin ja ei anna periksi Ruolalle. Näin sijoitukset säilyvät kuitenkin ennallaan. Ja nyt on kärjessä mielenkiintoinen tilanne, että Joni Haagner vetää letkaa ja Jonilla on kovat renkaat alla. Takana Petteri Orpana, Hannu etupaltta, molemmat pehmeämmällä rengasseoksella, joten katsotaan nyt. Me aina puhutaan siitä, että Joni Haagner on vaikea ohitettava. No nyt Joni Haagner pääsee näyttää sitten taitojaan ja tekee varmasti Petteri Orpana ja Hannu etupalta elämästä kovin ikävää. Kyllä, kertauksen vuoksi siis tässä kilpailussa tulee käyttää näitä molempia rengasseoksia, eli sekä pehmeää että kovaa, joten jos lähtee kovalla renkaalla ja saa pidettyä kärkipaikan, niin voi olla ihankin hyvä taktiikka tähän loppukilpailuun, mutta katsellaan, onnistuuko Haagner pitämään tuolla kovemmalla sitten nuo pehmeämmät miehet takanaan. Joo, tässä Orpana on nyt todella lähellä ja katsotaan, saisiko tuolta kakkosmutka nyt sitten, kun aukeaa tuonne pitkälle takasuoralle, niin tässä olisi nyt sitten mahdollisesti paikka lähteä moneen, molemmat Haagner ja Orpana käyttää pustupässiä samanaikaisesti, eli tuossa tulosliskassa, kun kuljettaja nimi syttyy kirkkaan siniseksi, tarkoittaa sitä, että siellä on auton pustupääsominaisuus käytössä sillä hetkellä, ja kyllä vaan Haagner onnistuu sillä liikkeellä puolustamaan tuota kärkipaikkaansa, ja Orpana ei pääse, koitti siinä ulkopuolelta vähän hakea, mutta oli vähän tuommoinen puolittainen yritys. Kyllä, mutta vähän näyttää siltä, että on enemmän kuin ajan kysymys vaan, että milloin Orpanen sitä ohi tulee. Hän nimittäin pystyy tuolla pehmeämmällä rengassa ottamaan sen verran parempia linjoja jatkuvasti, että ei tarvitse edes seurata Haagneria täysillä, vaan saa hakea sitä omaa linjaa. Eli varmaan tällä kierroksella, seuraavalla kierroksella tullaan taas näkemään uusi ohitusyritys, nimittäin kierrokset menevät tässä aika nopeasti. Ja seuraava paikka sitten aukeaa sieltä tuonne samaan kolmanteen kautta nelosmutkaan sitten varmaan taas tullaan. Samaan aikaan hiukan taempana Ruola on tullut Antti Lepistöstä ohi, nostanut itseensä 6. on tällä hetkellä sitten Antti Levoskan kimpussa todella herhiläisenä. Siinä Levoska edellä kovemmilla renkailla ja nyt kai lähtee sitten jo Ruola kattelemaan sisäpuolelta, pääsisikö sieltä ohi, ja kyllä pääsee sieltä pehmeämmällä rengalla ja kun meinaa käydä tuossa mutka ulostulossa ohrasesti. Siinä Ruola lähtee vähän turha innokkaasti levittämään ja Levoska joutuu pikkasen jopa ehkä jarrulle menemään, ettei jää sitten Ruolan takarenkaaseen. Ja näin pystyy kuitenkin Ruola tuon ohituksen viemään loppuun asti ja ottaa tuon sijoituksen itselleen. Ja siinä olisi seuraavaksi sitten X-Racer-tiimistä Pekka Seppänen edessä ja sija 4.
Joo, enää siis 4 ohitettavaa Villellä ja sitten hän pääsee takaisin tuonne kilpailun kärkeen. Tässä tietysti mitä pidempään Haaker pitää Orpanan takana, niin se tarkoittaa hyvää Ville Ruolalle, sillä tämä letka ei pääse tämän Haakerin suhteellisen hitauden takia sitten levähtämään yhtään pidemmäksi. Samoin kun Orpanasta hakee vähän ulkokautta Haakerista ohitse, mutta tuohon 12 mutkaan ei mitään mahdollisuuksia ulkokautta päästä ohitse, joten täytyy odottaa seuraavia suoria. Kyllä, ja siellä itse asiassa taempana näin sivusilmällä joku kuljettajista ajautuu pitkäksi tonne seinille asti. Mä voisin käydä vähän selvittää, kuka se oli. Pitkäisin, että se oli Antti Tuominen, koska ainakin minun tulosmonitorissa hänen nimensä kohdalla palaa tuollainen pieni off-track. Joo, kyllä Antti Tuominenhan se oli ja kävi rikkomassa autonsa tuolla vikamutkan ulostuloseinässä ja nyt on varikolla sitten korjailemassa sitä. Samalla kun tässä Orpanan kyydissä ollaan, niin hieman taempana Ville Ruola jatkaa ohitusshoutaan ja pääsi Pekka Seppäisestä ohitse, mutta seurataan tätä kärkitaistelua tällä hetkellä, eli edessä Joni Haakner, olemme Petteri Orpanan kyydissä ja kovasti Orpana siinä hakee koko ajan vähän erilaista linjaa, pyrkii saamaan parempaa ulostuloa mutkista, mutta ei vaan tunnu riittävän kuitenkaan. Ja voi olla, että täälläkin tuo likainen ilma vähän haittaa tuota etenemistä. Kyllä, siellä on muutama kysymys chatissa, että onko Toikka mukana? Kyllä, koko kansa Teemu on totta kai kilpailussa mukana tällä hetkellä, siellä 11. Ja Kelaa ei aja tänään, kyllä, näin on tilanne, eli tämä on toinen kilpailu kuin Marko Kelalta tämän hetken sarjakärjeltä jää väliin. Sen lisäksi onko Kosti ajanut näitä? Oho, Kosti on ajanut ensimmäisen kilpailun, mutta sen jälkeen herraa ei ole lähtögridillä näkynyt. Ja pitääkö lähteä se sillä renkaalla kisaan, millä nopein aika on ajettu? Kalle voi vastata siihen. Ei tarvitse. Samalla kun Orpana on todella lähellä Haakneria, mutta ei kuitenkaan vielä yritä tänne kakkosmutkaan keyholein ohitusyritystä, vaan säästää sen todennäköisesti tälle seuraavalle suoraan pätkälle. Mutta varmaan tietysti kerran käyttää boostipassia tässä. Haakner ei käytä, Orpana käyttää. Ja tässä näkyy tulos. Orpana pääsee rinnalle, Haakner peittää sisäpuoleen, mutta joutuu lopulta antautumaan. Näin Orpana siirtyy kilpailun kärkeen, mutta meinaa ajaa saman tieton mutkan leväksi, mutta saa kuin saakin pidetty auton tiellä. Näin uusi johtaja kilpailun, Petteri Orpana siirtyy ykköseksi, Haakner tiputetaan kakkoseksi. Samalla kuin siinä heidän perässään Hannu Etupaltta on sitten seuraavana Ville Ruolan hampaissa. Joo, mä katson tässä taempana, on hyvännäköinen vääntö kansainen menossa, nimittäin Antti Pihla ja Timo Karjalainen. Siellä on pesukarhu vastaan kettutaistelu käynnissä sijasta 9. Siellä tultiin äsken tuolla mutkausuudella osa mutkista rinnan, mutta katsotaan vähän sitä myöskin, että minkäs näköistä menoa tänään on tällä kaksikolla. Kyllä oikein hyviä taisteluja oikeastaan joka puolella rataa ja varsinkin näihin aiempiin kilpailuihin verrattuna, niin no, en pistä selostajan kirjausta, joten suljipa suuni tässä vaiheessa sitten. Kyllä se voi olla ihan hyvä valinta. Olemme siis kierroksella 8. Orpan johtaa, Haakner toisena, Etupaltta kolmantena, Ruola neljäntenä. Joo, ja Ruola hiilostaa tällä hetkellä muuten Etupalttaa sitten melkoisen raivosasti, eli tuo. Siellä on nyt Etupaltta ja Ruola molemmat tuolla samalla pehmeämmällä renkaalla radalla, ja tiukkaa vääntöä kyllä näiden kahden kuljettajan kesken, ja Ruola koittaa raivata itteensä tuonne takaisin niin sanotusti omaa paikkaansa. Kyllä, ja katsotaanpas muuten ylipäätään eroja. Kärkikymmenikkö on 7 sekunnin sisällä, eli todella tiivis on tämä. Niin kohta kuitenkin melkein 10 kierrosta, eli 1/4 kilpailusta ajettu, joten todella hyvin sopii tämä Midohair-rata tälle kuskikatralle ja tälle autolle. Eli tiivistä kilpailua nähdään joka puolella. Ja tämä Ruola vastaa Etupalttataistelu on siinäkin mielessä todella mielenkiintoinen, että käytännössä kumpi näistä, että jos tässä järjestyksessä tullaan maaliin, niin Hannu Etupaltta tulee olemaan meidän uusi sarjakärki, mutta jos Ruola onnistuu tässä kisassa paremmin kuin Hannu, niin se voi olla, että Ville Ruola nostaa itsensä sitten piikki paikalle, kun lähdetään tuonne seuraavaan kilpailuun, mutta katsotaan, niin tässä voi käydä mitä vaan. Ja Ruola tuossa joutuu tietysti tuota rengasta käyttöön aika rajusti, että Hannu meno näyttää hyvinkin vakaalta ja toi rauhalliselta tuttua Hannu Etupalttaa säästelee rengasta. Kun sitten taas Ruola on joutunut tekemään töitä kyllä ihan kaksin käsiä ja oloan takaa ja on joutunut käyttämään tuota rengasta oikein huolella, mutta nyt näyttää siltä, että kyllä Ruola tulee sieltä pustupäässillä heittämällä ohi tuon takasuoralla ja Hannu ei edes varsinaisesti koita estää tuota ohitusta, vaan toteaa, että tuu nyt. Joo, Hannu taitaa tietää tilanteet, että siinä sopaisi taistelemaan liikaa, niin siinä Pekka Seppänen tulisi takaa myös ohitse, joten parempi antaa mieluummin yksi sijaa tasoitusta, kun joutuu sitten mahdollisesti 2 tai jopa 3 sijaa antamaan. Nimittäin siinä Seppäsen perässä on vielä Antti Levoska sekä Antti Lepistö. Aivan yhtenä autona tullaan näitä radan viimeisiä kaarteita. Sillä aikaa kärjessä Petteri Orpana on vetänyt edelliselle kierrokselle lähes sekunnin kovemman kierrosajan kuin Joni Haakner, eli
Orpanat on Haaknerin ohituksen jälkeen on kyllä lähtemässä maisemaan aika hyvin. Ja tuossa näkyy toi rengasseoksen ero, eli Petteri Orpana pahtaa kärjessä tällä hetkellä menemään tuolla pehmeällä renkaalla, kun sitten taas Joni Haakner kakkosijalla koittaa hävitä vaan mahdollisimman vähän aikaa tuolla kovemmalla seoksella. Ja tämä asetelma on semmoinen, mikä tulee sitten kisan toisella puoliskolla kääntyy päälaalleen. Kyllä, ja katsotaan sitten, saadaanko kohta jonkinlaisia tiimimääräyksiä siellä Haakner ja Ruola suhteen. Voi tietenkin olla, että kuljettaja annetaan kilpailla täysin vapaasti. Joo, mä en jaksa uskoa, että siellä jääkarhun pesässä on mitään tiimikäskyjä tunnetaan, vaan kyllä siellä ajetaan, mutta Haakner ja Ruola molemmat niin kokoneita kuljettajia, että kyllä Jonikin tuossa tietää, että ei niinku ihan hyödytöntä pyristellä turha paljon vastaan, nimittäin siinä menettää itse vaan aikaa. Kyllä, ehkä enemmänkin tiimikaverille voidaan antaa vähän ylimääräistä vielä ja suljetaan se ovi entistä tiiviimmin. Nyt on Ruola aika lähellä. Joo, miten se menee? Tiimikaveri on pahin vihollinen. Kyllä, ensimmäinen voitettava. Ruola tulee aivan Haaknerin perässä näihin radan kahteen viimeisen mutkaan. Tarvitaan pitkä oikea, pikku vasen. Haaknerilla kyllä auton perään luistelee sen verran, että Ruola saa oikein hyvän ulostulon viimeistä mutkasta, mutta ei kuitenkaan lähde syöttämään tuon ensimmäisen mutkan sisään. Se johtuu ehkä siitä, että tuo ensimmäinen mutka taitaa olla radan nopein kaara, siinä mennään noin 200 kilometriä tunnissa ja se todellakaan ei mikään järkevä ohituspaikka ole. Toinen mutka sen sijaan olisi, mutta Ruola päättää jättää ohitusyrityksen tällä kertaa väliin ja säästää sitten paukut tälle takasuoralle. Meillä on 4 keskeyttänyt kuljettajaa tähän mennessä, eli Antti Tuominen, Petteri Kotavara, Miikka Ihalainen ja sitten Timo Puustinen on varikolla korjailemassa autoa, joten voidaan puhua, että 4 keskeyttäjää tänään samaan aikaan, kun sitten tosiaan TV-kameroissa seurataan tätä kärjen taistelua edelleen. Ja siinä nyt Ruola pystyy ohituksen tosiaan tekemään Haaknerista ja nyt on sitten Ruola irti ja lähtee jahtaamaan Petteri Orpana. Kyllä Orpana on 2,2 sekuntia karvussa tällä hetkellä, eli ei missään tapauksessa ole niin iso tuo ero, mutta katsotaan kuinka nopeasti Ruola tuota mahdollisesti saa kiinni vai onko niin, että Orpana tänään sitten on radan nopein kuljettaja. Joo, ja sitten heti tuossa terävimmän kärjen takana on kyllä tiukkaa vääntöä, tai sanotaan näin, että oikeastaan tuosta Haaknerista nyt Ruola näyttäisi karkaava Haaknerilta pikkuhiljaa, mutta siinä on sitten tosiaan Hannu Etupalta, Pekka Seppänen, Antti Levoska, Antti Lepistö tulee käytännössä ihan yhtenä letkana. Eli sieltä 3 siellä 7 asti vedetään yhtä letkaa ja näyttäisi vähän siltä, että takaa tuleva Blue Rose-tiimi Teemu Ulmanen ajaa pikkuhiljaa tota letkaa myöskin kiinni. Joo, ja siinä oikeastaan Antti Pihla ja Timo Karjalainen. Teemu Toikkakin ovat aika lähellä samalla kun jotain jännittävää tapahtuu kameroissa. Joo, nyt tulee jotain pientä teknistä ongelmaa TV-kameroissa tällä hetkellä. Onneksi se näköjään korjautuu. Pahoittelut, jos saitte jonkinlaisia päänsärkyjä tai kohtauksia tuosta. Tämä lähetystekniikka aina välillä on. Internetin kanssa on ilmeisesti ollut viime päivänä jonkin verran ongelmia. Onneksi me emme kuitenkaan käytä Facebookia täällä lähetysstudiossa. Joo, hieman taempana on semmoista tilannepäivitystä, että Teemu Toikka ajaa tällä hetkellä Raku Racingin Timo Karjalaista kiinni. Kyllä Toikka siis siellä 11, Karjalainen siellä 10. Toikalta tämä mukavan keltavihreä auto erottuu sekin oikein hyvin näissä TV-kuvissa. Ja Karjalaisella edellä nuo valkoiset renkaat, eli kovempi rengasseos, joten Toikan pitäisikin olla nopeampi auto tässä vaiheessa. Joo, ja katselen tässä samalla myöskin, kun Toikon menoa seurataan, niin vähän kierrosaikoja, niin edellisellä kierroksella Ruola oli 40 nopeampi kuin mitä Petteri Orpana kärjäs. Joo, mutta seurataan tämä Toikka Karjalainen tilanne, nimittäin tämä nyt näyttäisi olevan tällä hetkellä radalla olevista tilanteista se ehkäpä mielenkiintoisin. Mutta mun on pakko kyllä, jos Kalle sanoi, että Karjalaisen vauhti alkukaudesta oli melkoisen huimaa, mutta nyt on tapahtunut jonkunnäköistä taantumusta siellä. Kyllä, en tiedä sitten, että onko yritetty jotain varman päälle vetää tähän kilpailuun, vai onko sitten jäänyt vaan reenit sen verran vähälle, että ei vauhti enää täällä riitä. Nimittäin Karjalainen kuitenkin kauden ekasta kahdesta kilpailusta nappasi sijoitukset 4 ja 3, joten tämä siellä 10 ei ole ehkä ihan semmoinen, missä oltaisi Timo oletettu näkevän, mutta tuo. Katsotaan, josko se vauhti löytyisi tuosta pikkuhiljaa kisa edetessä. Toki Karjalaisella on tässä kohtaa toi kovempi rengas se olisi käytössä, joten vauhtia voi tulla kummasti lisää sitten kisan loppupuoliskolla. Kyllä, ja kilpailu tosiaankin vasta alkuvaiheessa vielä pitkä matka jäljellä samalla kun Ville Ruola ajaa kilpailun kakkossijalla uuden nopeamman kierroksen.
ottaa Petteri Orpanaa semmoista vaatimattomat 70 kiinni, eli kohtapuoliin saadaan sitten kärkikaksikon välille myös taistelua, mutta kuissa siis Timo Karjalainen, Teemu Toikka, ja tällä kertaa Toikka on aika lähellä, kun tullaan tälle takasuoralle. Ja Toikka paino puustupäs näppiä, eli nyt sitten mennään. Ja näistä mentiin. Kyllä, eikä siinä Karjalainen. Karjalainen totesi, että ei aivan turha ruveta vääntämään tuossa kohtaa, että tuo antaa Toikan ottaa tuosta sijoitushaltuun ja koitetaan ottaa imuapuja ja sitä kautta saada kierrosaikaa parannettu. No. Kierros 14-42 menossa tällä hetkellä ja nyt on se tilanne, että Petteri Orpana on ajettu tuolla kärjessä kiinni ja nyt rupeaa sitten jääkärhuhönköistä tuntumaan. Kyllä Ville Ruola siinä muutamassa kierroksessa ottanut tuon eron kiinni. Sen kierroksella, kuten näkyy, ero on kutistunut jatkuvasti. Orpanan kärkipaikka alkaa tässä pikkuhiljaa näyttää uhatulta. Katsotaan, onnistuuko Ruola jo tällä kierroksella tuonne neljänteen mutkaan tekemään jonkinlaista ohitusyritystä. Molemmilla kuljettajilla, jos tämä minun statistiikka pitää paikkansa, niin enää 4 pustypässiä jäljellä, joten aika ahkerasti tässä kilpailun alussa niitä on käytetty. Joo, Ruola tietysti joutunut käyttämään niitä, että on pystynyt raivaamaan tietänsä takaisin tuonne kärkeen sen ensimmäisen kierroksen virheen jälkeen. Ja saman aikaan muuten sitten Levoska lähtee ohittaa Seppästä. Katsotaan, saataisiko se mahdollisesti kuviin sinne takasuoralla. Levoska, Seppänen, rintarinnan taittaa tuon mutkan melkein osuuta ja edelleen tullaan rintarinnan, kun siirrytään tuohon mutkaosuudelle. Ja nyt Levoska sitten luistelee pikkasen mutkan ulos tulossa ja ei saanut pitoja tiehen ja näin Pekka Seppänen onnistuu tuota sijoitustaan puolustamaan. Joo, tuossa näkyy oikein hyvin tuo nyplävaikutus tuohon auton vetopitoon. Sieltä ei enää löytynyt riittävästi pitoa, mutta ei kyllä myöskään nurmikolta löydy pitoa. Seppänen ajaa pikkusen ulos tuossa leveäksi, mutta seuraava mutka on sen verran nopea, että Levoska ei pääse tätä tilannetta ja korjaamaan. Samaan aikaan kärjessä Ruola Orpana taistelu käy kuumana. Sieltä haetaan vähän crossoverilla. Nyt on Ruola sisäpuolella, kun sen verran on tainnut saada rengasta sinne väliin. Kyllä Orpana joutuu jättämään tilan, kun mennään ykkösmutkaan. Ja Ruola onnistuukin pusertamaan itsensä sieltä edelleen, mutta katsotaan nyt, kun tullaan tästä tämä suoran pätkä, pystyykö Orpana tuossa vielä hapistamaan vastaan ja tappelemaan tuosta kärkipaikasta. Ei näytä siltä, nimittäin Ruola näyttäisi saavan tuolta mutkasta niin paljon paremmat ulostulot, että ei ole semmoisella etäisyydellä tuossa takasuoralla, että pystyisi tuolta enää Ruolan ohitusta haastamaan. Kyllä Ruolalla oli sen verran varaa, että pystyi tuossa ekassa mutkassa osumaan vielä tuonne kanttariin ja auto lähti sitä heilumaan aika vaarallisen näköisesti, mutta näin siis. Kilpailun kärkipaikka vaihtuu jälleen kellan. Ruola siirtyy kärkeen, Orpana tiputaan toiseksi ja eipä se Hagnerkaan. Hagner etupalta kaksikko siinä kovin kaukana ole, että 4 kauppa on tällä hetkellä tämä kärkitaistelu. Samalla Jarkko Sihvola, niin kuin tuossa TV-kuvissa äsken nähtiin, niin Jarkko Sihvolalla oli siellä pikkusen ekstra lenkkiä, niin se sakkokierrosta niin sanotusti menossa. Ja nyt kun Ruola tuosta ohituksen sai tehtyä, niin on repinyt heti sitten eroa tuommoisen puolisen sekuntia, mutta hieman taempana alkaa olemaan 3 kimppa käynnissä, nimittäin Seppänen, Levoska, Lepistö taistelee nyt sitten sijoista 5-6-7 tällä hetkellä. Kyllä Seppäsen johdolla tullaan ensimmäisen mutkaan ja Levoska on aivan siinä perässäkin. Katsotaan, pystyisikö tämä jonon ensimmäinen Antti tekemään ohituksia. Kaksi mutka eli keyhole, siis tämmöinen nyppylän päälle menevä 180 astetta oikeaan, sitten se laskee alamäkeen ja siitä avautuu pitkä takasuora. Levoskalla pustypäät käytössä, Seppäsellä ei, ja tässä näkyy jälleen kerran tulos. Seppänen hakee sisäpuolelle linjaa, yrittää tehdä kaverille elämän mahdollisimman vaikeaksi, ja Seppänen jättää jarrutuksen taas yllättävän myöhään, eli tullaan jälleen kerran rintarinnan. Tällä kertaa Levoska kuitenkin on radan vasemmalla puolella, ja näin saa napattua paikan Seppäseltä, ja saa myös tällä kertaa pidettyä auton peränhallinnassa. Näin Levoska nousee viidenneksi, Seppänen kuudessa, Lepistö siinä taimpana tyytyy katselemaan tilannetta. Hän on siis kilpailussa 7. Joo, ja Pekka Seppänen ei käyttänyt puustupässiä sen takia, koska Pekka Seppäsellä ei ole puustupässejä enää jäljellä. Kaikki on jo käytetty. Totta, kilpailussa olemme kierroksella 17 ja kaikki käytetty. Tämä kyllä tarkoittaa, että loppukilpailun osalta Seppäsellä on aika orpo-olo varmaan tuolla takasuoralla. Kyllä, koska siinä on nyt takana sitten taas Antti Lepistö, eli toinen Antti, jolla on vielä 7 pustupässiä. Ja heti Lepistön takana odottaa Teemu Ulmanen, 8 pustupässiä jäljellä, Antti Pihla, ja heti siinä Ulmasen takana 8 pustupässiä jäljellä, joten kyllä sanoisin, että tämä voi olla semmoinen melkoisen merkittävä taktinen kömmähdys Pekka Seppäseltä. Kyllä. Sama kuin kärjessä Hagner etupalta parin valikolla, heillä on 9 pustupässiä vielä jäljellä, eli mikäli kilpailu loppuvaiheessa jompikumpi noista kamppailee podiumpaikoista tai kilpailun voitosta, niin ehdottomasti heillä on hienoinen etulyöntiasema.
Toki täälläkään radalla niin ei se boosti pääs nyt semmoinen automaattinen ohitus ole, että sillä pääsee, saa etua, mutta ei mitään semmoista mieletöntä moottoritien ohitusta kuitenkaan tehtyä. Kyllä, ja samaan aikaan kuvissa nähtiin, että Air Force Blumin kisa jää sitten siihen. Kyllä, vähän tuskien taivaalta 17 kertaa se tänään kesti, mutta tuloksena siis keskeytys. Ja jos tuosta nyt jotain voi sanoa, niin tuloksi kirjataan 20. sijaan lopulta, että menipä vähän höpsösti tämä kilpailu valitettavasti. Kyllä, kattelin tuossa vähän, että mitä siellä Husalle oli käynyt, niin siellä on ulkoiltu saman kierroksen aikana sen verran monta kertaa, että sinne on jätetty siivet ja kaikki radan varteen, ja sen jälkeen sitten totesi, että ei tästä tule enää mitään, lyödään vehkeen parkki. Tämä alkoi sitten varikkopeli alkaa, nimittäin Antti Lepistö sieltä kaartaa varikolla, hän tulee vaihtamaan renkaat ja hankkimaan lisää polttoaineita. Kilpailu on lähestulkoon puolivälissä, joten tätä nyt ehkä valistuneet katsojat olisivatkin voineet veikalla, että kohtapuoliin tullaan varikolle. Kyllä katselen tässä noita pustopässejä, niin täällä on kaksi kuljettajaa, jotka eivät käyttäneet vielä ensimmäistäkään. Tommi Viitala, Josua Alikeskikylä. Mä Josualle viimeksi sanoin, että pindaa se pustopässi siihen rattiin, mutta tuo, en tiedä, onko viesti mennyt perille. Vähän voi heikolta näyttää tällä hetkellä. Voi olla, että se on yksinkertaisesti unohtunut tai sitten on, ei ollut tarvetta käyttää sitä vielä tässä vaiheessa. Kilpailuissa kohtapuoli puolivälissä Ville Ruola johtaa. On saanut jo 2 sekuntia vedettyä eroa. Petteri Orpadan, Joni Hakkari 3, Hannu Tepalta 4, Antti Levoska 5. Ja varikkopeli on siis avattu. Antti Lepistö tuli ensimmäisenä varikolla ja hän vaihtoi noin pehmeät renkaat näihin valkoreunaisiin kovempiin nakkeihin. Joo, kyllä katsojat voi seurata tuosta tulosliuskasta, että mikä rengas se olisi kellekin kuljettajalla on käytössä. Eli punainen raita renkaassa on pehmeämpi seos ja valkoinen raita tai harmaa raita on sitten kovempi seos. Kärkinelikko on nyt levittäytynyt aika tasaisesti, eli Ruola Orpana ero 2 sekuntia, Orpana Hagner ero 1 sekuntia, Hannu Etopalta Hagner sitten vajaa sekunti, eli aivan välittömällä tappituntumalla ei siinä kärkinelikossa mennä. Ja Antti Levoska on ton ohituksen jälkeen saanut Seppäseen jo noin 70 eroa, eli pääsi siitä sitten hieman jo karkuun. Joo, ja katselen tässä, että Levoska on käyttänyt myöskin noita boost pass boosteja muutaman kappaleen tässä, eli sekin selittää myöskin, että siellä on suorella painettu vähän nappia pohjaa ja lapikasta lattiasta läpi ja menty karkuun sitten sitä kautta pikkuhiljaa. Tässä ero vaikka, että kuka sieltä kärjestä tulee ensimmäisenä varikolla? Onko se sitten Hagner? Hagner kovilla renkailla. Kyllä mä veikkaan, että Hagner koittaa tulla. Mä ihmettelisin, jos Joni ei kohtapuoliin sieltä tulisi ja hakemaan noita nopeampia, pehmeämpiä renkaita alle. Kyllä mä vähän ihmettelen, mutta katsotaan. Hagnerista ei ikinä tiedä. Se on yllätysten mies. Niin sinänsä näissä renkaissa ei nyt lähinnä tuo nopeusero taitaa olla tällä kaudella se juttu, että kuluman suhteen ei ole oikein mitään ongelmaa, että vaikka on kovemmat renkaat alle ja niillä pitäisi päästä pidempään stinttiä ajamaan, niin niillä ei välttämättä kannata niin tehdä, koska se nopeusero tuohon nopeampaan on niin olematon, vaikka pehmerengas olisi kovin kulunut. Samalla kun sitten saadaan muuten kierroksella ohitettava, jo siellä on Niko Jarvo sekä Jarkko Sihvola täällä Ville Ruolan ohitettavana. Joo, kyllä siltä näyttäisi, että siinä on nyt tuolla pinkkivalkoisella autolla on Niko Jarva ja katsotaan se, eiköhän Jarva siitä tilaa anna, kun vaan löytä sen paikan, nimittäin ei tällä mutkaosuudella helppo antaa tuota tilaakaan. Siinä ei niinku, siinä kuljettaja niinku kierroksella ja ohitustilanteessa melkein järkevämpi vaan ajaa sitä normaalia linjaa eikä tehdä mitään yllättäviä juttuja, nimittäin yllättävillä jutuilla usein samaan aikaan muuten sitten Ruola tulee kärjistä varikolle, toteaa, että nyt on hyvä aika tehdä tuo varikkopysäys, kun siinä on kierroksella ohitettavia edessä ja minimoidaan sitten tuo aikamenetys sitä kautta. Kyllä näin Orpana pääsee kärkeille karkuun. Toikka sieltä 9 varikolle. Katsotaan sitten, miten tuo Ville Ruola tuolla varikolla viipyy sama kuin Teemu Toikka. Täällähän tuo varikkonopeusrajoitus on aika vähän. Se on noin 70 km/h, 45 mailia, joten pitkä. Vaikka varikko suora itsessään on aika lyhyt, niin siellä me ajetaan sen verran hidasta vauhtia, että siellä kyllä tuota aikaa hukkuu aika joo paljon. 26,8 sekuntia Ruolalle tuo kokonaisaika varikkopysäyksellä. Ja palaa sieltä Tommi Viitalan eteen, eli siinä on nyt sitten tuolla vihreän mustalla autolla Tommi Viitala, mutta väittäisin, että Ruola tuosta kyllä rupeaa ajamaan maisemaan aika vauhdilla. Joo, todennäköisesti, että sopivasti tyhjään rakoon
Ruola sitä ilmestyy, eli seuraavana Jani Ryhänen siellä edessä. Hänen eroa kuitenkin on noin 5 sekuntia. Tässä nyt katselen näitä varikkopysäysaikoja. Lepistä 269, Toikka 261, Ruola 268, Ketola 261,9, eli aika tasaisia toi. Samanaikaisesti Antti Levoska ja Hannu Etupaltta vääntää menemään sijasta 3. Kyllä, Levoska on pikkuhiljaa ottanut Hannua kiinni edellisellä kierroksella Etupaltalla. Itse aika heikko kierros, 1:09.3, ja Levoska 0,5 sekuntia nopeampi, eli tämä nyt osittain selittää tämän eron yllättävän muuntumisen. Joo, ja se, katsoin tässä muuten kärjen kierrosaikoja, niin nyt tällä hetkellä Joni Hagner ajaa kovempaa kuin Petteri Orpana kärjessä tuolla toi kovemmalla renkaalla. Eli nyt alkaa olemaan se Orpanan rengas syöty. Katsotaan sitten, mitenkä pitkään Orpana tuolla radalla jatkaa, joka nyt kuljettaa siis yksi varikkokäynti tehtävä. Molempia rengasseoksia on käytettävä. Joo, ja Hannulla alkaa varmaan rengas kanssa olemaan kulahtanut, nimittäin hieno Levoska takana tuolla kovemmalla renkaalla, ja Hannu jatkaa tuolla punareunasella pehmeämmällä renkaalla, ja mä väitän, että se on yksi syy, että nyt alkaa toi punainen rengas olemaan kulutettu loppuun. Joo, kilpailu on ylittänyt itse asiassa jo puoliväliin, joten olisi ehkä aikakin tulla varikolle ja kärjestä. Orpana tulisi, hän Hagner jatkaa samoin kuin Etupaltta ja niin ikään myös Levoska, eli Orpana ainut kärki nelikosta, joka tulisi sisään varikolle. Kyllä, myöskin Teemu Ulmanen tulee varikolle, ja tulisiko sieltä vielä muita, katsotaan. Nyt sitten jännityksellä katsotaan, että mihinkä Orpana tippuu, mihinkä väliin. Tuleeko hän sitten Ruolan eteen vai taakse? Todennäköisesti taakse, koska Ville Ruola on vetänyt niin tällä kerroksella ihan hyvää vauhtia. Joo, katsotaan. Orpana lähtee ja nyt liikenteeseen ja helposti ei mitään ongelmaa. Ruolalla niin sanotusti perii tuota johtopaikkaa takaisin. Kyllä eroa aika lailla sama. Parisen sekuntia Ruolan ja Orpanan välillä, mikä se oli ennen varikkokäyntiäkin. Ja siinä kierroksella otettu Niko Jarva siihen Orpanan taakse sitten asettautuu. Kyllä, Orpana sai 1/10 nopeamman varikkopysäyksen tehtyä. Ei oikein riitä, jos ero on se parisen sekuntia. Joo, ei se ihan vielä riitä, että vähän olisi pitänyt ruoskia mekaanikkoja kovempaa lentoa. Kyllä, mutta kärjessä siis Hagner, Etupaltta, Levoska. Varikkokäyntiä odotellaan täältä kolmikolta. Ja tällä kierroksella Hagner tuleekin sisään. Samoin kuin Etupaltta ja myös Levoska. Kyllä, eli kyllä nyt sieltä tulee ja Pihla ja tuleeko Karjalainenkin vai ottaako Lidlapin tästä? Ei, kyllä Karjalainenkin näkee. Tulee varikolle. Kyllä, tulee varikolle. Entäs Ryhänen? Ottaisikohan Ryhänen tästä Lidlapin? Voi olla, että ei ehdi ottamaan. No ei, Ryhänenkin tulee näkee varikolle. Ryhänenkin tulee varikolle, eli nyt käytännössä Ruola saa otettua tuon oman paikkansa takaisin. Katsotaan, koska Hagner lähtee varikolta, ei, ja sieltä tulee Ruola jo ohitte. Mutta näin, pääseekö Orpanan eteen? Tasaan mennään tuonne toiseen mukaan, nimittäin Orpana saa sen verran hyvä ulostulon tästä ensimmäisestä kaarteesta, että no eipäs saakkaan, kyllä Hagner pitää pysyä itse tuossa Orpana edellä. Joo, Hagner onnistui nyt sitten tuossa repimään sen verran hyviä kierroksia tuolla väliin, että onnistui nostaa itsensä sieltä Petteri Orpana eteen ja otti tuon kakkossijan itselleen. Ja mitä tapahtuu Hannu Etupaltalle? Auto on siellä varikolla ja sinne jää. Siellä ollaan oltu. Katsotaas, olisiko ollut sitten varikolla ylinopeusrangaistus. Voi Hannu, mitä menit tekemään? Kyllä, nyt lähtee Hannu liikenteeseen. Eli näyttää siltä, että siellä on varikon ylinopeusrangaistus tullut Hannu Etupaltalla. Joo, tällä radalla kieltämättä todella helppo rike tehdä, nimittäin tuo varikkonopeus alkaa todella aikaisin tuosta varikko sisääntulon kohdalta, eli käytännössä saman tien kun radalta poistuu, niin pitää iskeä jarrut pohjaan ja kääntää samaan aikaan, joten Hannu Etupaltta tuskin on ensimmäinen kuljettaja, eikä varmaan viimeinenkään, joka tämän virheen tekee. Joo, ei, mutta todella harmillinen virhe Hannu Etupaltalta, nimittäin Hannu oli hyvässä vauhdissa ja kisa näytti etenevän loistavasti, mutta sitten tommonen köpsähdys ja käytännössä voidaan, no auto ehjä, mutta voidaan puhua silti, että kisa pilalla. Kyllä, kuten näkyy, Hannu siellä 15, eli kauas tippuu. Joo, Hannu Etupelta varukkopysäys kesti 1:07, eli 1:07. Tämä on juuri se optimi aika. Kyllä, tämä oli sitten kiilenesti ihan suunniteltu juttu Hannu Etupeltalta. Valitettavasti mitään tyylipistettä täällä ei kuitenkaan ole jaossa, joten... No tosta voisi kyllä antaa pari sarjapistettä ihan jo tyylin vuoksi. No niin, jos palataan radan tapahtumiin, niin Pihlaja ja Ulmanen täällä vääntävät kovasti, eli Antti Pihlaja siellä 6, Teemu Ulmanen hänen takanaan siellä 7, molemmilla kovat renkaat käytössä ja molemmilla yksi varikkopysähdys tehtynä.
Joo, ja Pihlaja on itse asiassa onnistunut tuossa varikkosyklin aikana ohittamaan Ulmasen, nimittäin herrat oli radalla toisinpäin ennen varikkopysäysten alkua, ja nyt sitten Pihlaja on onnistunut nostamaan itsensä sieltä Ulmasen edelle, ja myöskin Lepistön edelle. Mitäköhän Lepistölle on käynyt, nimittäin Lepistö on romahtanut siellä 9, ja oli kuitenkin tuolla Seppäsen ja Levoskon kanssa taistelemassa sijoista 5-6-7. Hyvä kysymys. Selvitäpä sinä sitä, jos ehdit jossain välissä. No, minäpä koitan vähän ihmetellä. Joni Haakner ja Antti Levoska ajavat tuossa molemmat kilpailun nopeimmat kierrokset, eli uusilla renkailla kulkee kovaa. Haakner esi edellä vetää 1.08 ja 0.99, ja Antti Levoska perässä 1.08 0.93, eli parantaa muutamalla tuhannesosalla. Ainakin Haakner ja Levoskalla siis uudet renkaat tuntuvat toimimaan oikein hyvin. Edessä kuitenkin Ville Ruola johtaa edelleen tätä kilpailua, Joni Haakner toisena 1.5 sekuntia siinä Ruolan perässä, eli kilpailu on palautunut siihen asetelmiin, mitä se ensimmäisen puolen kierroksen aikana oli. Petteri Orpana kolmantena, Antti Levoska siis uuden nopeamman kierroksen ajanena, neljäntenä ennen Pekka Seppästä, Antti Pihlaajaa, Teemu Ulmasta, Timo Karjalaista, Antti Lepistöä sekä Teemu Toikkaa. Toikkaa tällä hetkellä kilpailussa kymmenentenä, kuten grafiikoissa näkyy. Ja nyt Levoska ajaa hirmusta vauhtia kiinni Petteri Orpanaa ja alkaa olla aivan tuossa takasiive tuntumassa jo. Jos ei tällä kierroksella vielä nähdä ohitusyritystä, niin Se on kyllä nyt vaan ajan kysymys, eli Orpana edellä kovemmalla renkaalla, Levoska takana pehmeämmällä renkaalla, ja edellisellä kierroksella esimerkiksi Levoska oli sekunnin nopeampi. Kyllä nyt olisi Levoskalle tärkeää, että pääsi sitten saman tien tuosta Orpana ohitse ja jahtamaan Haaglerin ja mahdollisesti vielä Ruolaakin. Joo, ja muuten kovasta vauhista puheenjolle. No ei ihan, Pekka Seppänen pisti äskeisellä kierroksella melkoisen kovan kierrosajaa, mutta ei ihan kuitenkaan kovin. Samaan aikaan Levoska tulee sieltä tosiaan sitten rinnalle ja ohi. Kyllä samalla liikkeellä, mitä aiemminkin ohitus hoituu, niin jälleen kerran takasuoralla ulkolinja tuohon oikealle kartvaan mutkaan sitten sisälle seuraavaan. Ja näin, Antti Levoska kilpailussa siellä 3. Joo, tässä näitä kierrosaikaa kattelin, niin kilpailun kierros, nopein kierros on tällä hetkellä Timo Karjalaisen nimissä 1.07.820. Ja se on melkoisen hyvää haipakkaa. Kyllä se on itse lähestulkoon, no ei nyt, on se puoli sekuntia hitaampi mitä Karjalaisen aikaajokierros aikaa, mutta kovaa mennään siis, eli sä kuljettajat vetävät aika lailla äärirajoilla tällä hetkellä. Joo, ja jääkarhukaksikko kärjessä. Näyttää siltä, että Haakner rajaa Ruolaa kiinni. Edellinen kierros, Ville Ruola, 1.08.9, Joni Haakner, 1.08.1. Jännitys tiivistyy ja vielä on yli 10 kerrosta jäljellä, joten Haaglerilla tuolta pitäisikin se kiri tässä pikkuhiljaa aloitella. Joo, ja tässä tullaan nyt siihen, mistä puhuin tuossa kilpailun alussa. Eli Haakner oli hieman poikkeavalla taktiikalla liikenteessä kuin muut kuljettajat. Lähti kilpailuun kovalla renkaalla, onnistui sillä ajamaan hyvin, piti hyvin sijoituksensa. Ja nyt sitten saa nauttia tuosta pehmeämmän rengasseoksen paremmasta pidosta tämän loppukilpailun ajan ja koittaa jahdata tuota tiimikaverin päänahkaa. Kyllä, katsotaan sitten, että miten hyvin Ruolan niin sanotusti kupoli kestää. Ville Ruola, joka siis kilpailu johti sen ensimmäisen puolen kierroksen ajan ja sitten ajoi pihalle, niin onko tämä sitten Haaglerin paine sellainen, että Ruolalta mahdollisesti toinen ajovirhe tänään tullaan näkemään. Voi olla, että tällä hetkellä tuo vauhtiero näyttää siltä, että tästä ei Ruolalta edes minkälaista ajovirhettä tarvita, vaan Haagler tulee mahdollisesti ihan puhtaalla vauhdilla tuolta sitten ohitse. Joo, koitetaan samalla sivusilmällä, kun katsellaan tätä kärkikamppailua, niin myöskin seurata tuolla, siellä on Ulmanen Karjalainen aika hyvässä väännössä tällä hetkellä, mutta mä sitten raportoin sieltä. Haakner näköjään painaa tuota pustypässiä, eli kuten grafiikossa näkyy, sinistä palaa. Ruola hakee jo vähän sisälinjaa, mutta toteaa, että Haakner on sen verran kaukana, että ei tarvitse tunkea, sulkea ovea kokonaan ja näin sijoitukset säilyvät, mutta lähelle kyllä Haakner tulee tällä hetkellä pustypäästilanne 4-4 ja Haakner yrittää jo sinne vaikka epäortodoksista ohituspaikkaa tuonne hitaisiin mutkiin, ja se kyllä sitten pilaa tämän loppukierroksen hänen osalta. Olisi kannattanut odottaa vielä pari mutkaa pidemmälle, mutta kova paine lähtee Haaglerilta tällä hetkellä Ruolan suuntaan, ja ohitus on ehkä vain ajan kysymys. Joo, kyllä. Pekka Seppänen on muuten ajanut Petteri Orpanan kiinni, eli nyt Orpanan vauhti on tuon varikkopysäyksen jälkeen kyllä hyytynyt melko pahasti tuolla kovemmalla renkaalla, ja Pekka Seppänen on seuraava. Pekka Seppänen on seuraava, ketä on sitten pehmeällä renkaalla siellä Orpanan kimpussa. Kyllä, jos tuolla
Texasin ovaalilla puhuttiin paljon näitä autojen säätämisestä, niin kyllä se täällä tietysti tämmöisellä normaalilla moottoriradallakin tämä auton balanssi vaihtuu, varsinkin näiden eri rengasseosten avulla, eli voi olla, että joku saa auton parempaan vauhtiin sitten toiselle seokselle, ja sitten vaikka tuolla kovemmalla setillä hieman vauhti hidastuu, kuten tällä hetkellä Seppälälle. Mä sitten Seppänen ja Orpana taistelevat siinä kovasti. Katsotaan, mikä tilanne on tuonne takasuoran päähän. Joo, täytyy vaan muistaa, että Seppäsellä ei ole niitä pustupäs-nappaja enää jäljellä, vaan siinä on Orpanalla vielä muutama käytettävissä ja pystyy sen avulla puolustamaan, kun Seppänen ei tuota lisätehoa, mutta sieltä tullaan vaan väkisin kyllä sitten Seppäsen toimesta ohitte mutkaosuudella paremmalla pidolla. Ei siinä Orpanalla ollut sitten tuolla kovemmalla renkaalla hirveästi sanomista. Joo, ei pustupäsillä tee mitään, jos muutkin sanopaisuudet on tollainen. Näin Seppänen saman tien karkaa lähes sekunnin päähän Orpanasta, ja siinä on sitten 3 sekuntia kuitenkin sitten Antti Pihlajan Orpanalla taaksepäin, eli hetken aikaa saa taas hengähtää. Kyllä, voitaisiin palata tänne kärkitaisteluun, nimittäin Hagneri edelleen tuossa ahdistelee Ruolaa, mutta ei näytä mikään hirveä kiire olevan kuitenkaan. Tai ei. Sitten Ruola on painanut vaan lisää kaasua. Se voi olla, tai sitten yksinkertaisesti tuo likainen ilma vaikuttaa Hagnerilla tuo sen verran, että ei nyt aivan saa sitä optimiajolinjaa itse ajettua. Lupa on kuitenkin yritys, mutta molemmat vetävät aika rankasti tuota kanttarin päältä, kun tullaan tälle takasuoralle. Ja kuten näkyy, ero on noin 40, ja tuolta etäisyydeltä ei ole mitään toivoa yrittää minkäänlaista ohitusta. Tai ei. Jos yrittää, niin se jää kyllä ohitusyritykseksi tosiaankin. Joo, samaan aikaan nyt Karjalainen-Ulmanen tilanne käynnissä, nimittäin nyt lähtee sitten Karjalainen hakemaan ulkopuolelta Ulmasesta ohitusta tuonne kakkosmutkaan ja sitä korjaa kolmosmutkaan. Ja pystyy roikkumaan ja väkisi pusertaa itsensä sieltä vaan ohi. Näyttää todella vaikealta kyllä Karjalaisen toimesta toi ajo, mutta niin vaan onnistuu, se löytää sen verran pitoja sieltä, että pystyy Ulmasesta runttaamaan itsensä ohitteen. Ja näin, Timo Karjalainen nostaa itsensä seuraavaksi, ja sit siinä olisi edessä Kettu seuraavan, eli Antti Pihlajalla siellä 6. Ja Pihlajalla kans kovempi rengas alla, joten Karjalaisella pitäisi tätä vauhtia kyllä tällä hetkellä olla enemmän. Kyllä täytyy sanoa, että tällä radalla erityisesti näkyy aika hyvin tämä rengasseosten ero, eli tässä vaiheessa pehmeämpi rengas toimii huomattavasti parempi, mitä tuo kovempi setti. Joo, kevyempi auto ja pitävämpi rengas, niin luonnollisesti vauhtia saattaa olla hiukan enemmän. Tämä on kärjessä, kuten grafiikat näyttävät, niin sekä Ruola että Hagner hakevat vähän lisää tehoja moottorista. Molemmat ovat tuolla pitkällä takasuoralla tulossa ja ero pysyy samana kuin molemmilla on nappi pohjassa hetkellisesti, mutta sitten kyllä Hagner pääsee tällä mutkaosuudella taas todella lähelle Ruolaa. Katsotaan, joko tällä kierroksella olisi sitten joku muu uusi ohituspaikka luvassa. Joo, tosa joutuu Joni nyt pikkasen raapii päätä, että kun ei suoralla ei pääse ohitte, kun pustupässi ja mutkaosuus on sitten taas hyvin vaikea ohittaa, mutta katsotaan mitä Hagner keksii sitten. Kaivaa sieltä kassistansa jonkun näköisiä kikkoja, minkä kanssa sitten toi ohitus viedä loppuun. Kyllä, 10 kerrosta enää matkaa maaliin, joten on tässä nyt sielänsä aikaa, mutta vähän meinaa kuitenkin kiire tulla. Toki tältä etäisyydeltä niin sen ohituksen voi tehdä vielä viimeiselläkin kierroksella, ja sehän olisi katsojen kannalta tietysti mahdollisimman makea tilanne. Joo, ja tossa on nyt se, että jos Hagner onnistuu huijaamaan pikkasen Ruolaa, että saa Ruolan käyttämään pustupässiä, kun itse ei sitä käytä, niin sitten se avaa sitten noille viimeisille kierroksille vielä mahdollisuuksia. Kyllä, pustupässi tilanne tällä hetkellä 3-3, no itse ei ole enää nimittäin Ruolalla tällä hetkellä käytössä, ja Hagner ei taas sitä käytä, eli nyt sitten seuraavalle kierrokselle Hagnerilla on pienoinen etulyöntiasema. Sen verran hyvin pysyy Hagner tuossa suoralla olemaan Ruolan imussa, että Ruola ei käytännössä tuosta pustupäisestä juurikaan sitten hyödy. Kato, selkeästi porilaiset ajattelee samalla tavalla. Tähän en kommentoi mitään. ei tarvitse kommentoida. Samaan aikaan, kun seuraillaan tätä kärkikaksikon vääntöä, niin myöskin taempana hyvännäköistä vääntöä Antti Lepistä vastaan Teemu Toikka sijasta 9 käynnissä myöskin kuvien ulkopuolella. Voidaan siinä vähän vilkaista välillä samaan aikaan, jos Kalle kattee, ettei siinä kärjessä tapahdu mitään, mitä me ei haluta missata. Kärjessä tapahtuu lähinnä sitä, että Hagner tekee pikku virheen tuonne viimeisen mutkien eronäköön, ja Ruolaan kasvaa saman tien 80, joten ihan oikeaa taistelua täältä seurataan kuvissa tällä hetkellä. Lepistöiset 9, Toikka 10, molemmilla kovat renkaat alla, eli tässä renkaista ei ole minkäänlaista eroa samalla kuin siellä Josua Alikeski, kyllä näköjään tämän parin valikon edessä on vähän ulkoilut, ja
tulee sitten saman tien myös varikolle, onkohan kyseessä keskeytys vai auton korjaus lähinnä. Joo, ajo pitkäksi ton toiseksi viimeisen mutkan, ei vaan saanut pidettyä autoa tiellä ja ajautui tonne seinään ja menetti sitten puolet etusiivestänsä siinä. Mut joo, Lepistä toikka vääntö tässä käynnissä nyt sitten, mutta ei tässäkään nyt niinku, katsotaas mikä siellä on tilanne, nyt painaa toikka sitten vissiin, ei paina, ei kyllä, Lepistä ja toikka molemmat painaa pustupässiä, eli toikalla yksi pustupässi käytettävissä, enemmän 8 kiekkaa vielä jäljellä, joten kyllä tuossa toikalla ihan hyvät mahikset on vielä toi ohitus koittaa saada aikaiseksi. Kyllä, mutta vähän lähemmäs pitäisi päästä, että tuommoinen puolisen sekuntia ennen tuota takasuoraa, niin se ei vaan riitä. Joo ei, mutta se sit kun Lepistöltä loppuu pustupässit, niin toikalla on vielä yksi jäljellä. Kyllä, tämän parivalikon edessä Teemu Ulmanen teki ilmeisesti jonkinlaisen pienen virheen, siitä ehkä tuo savukin johtui. Ja Ulmasen tämän kierrosaika tulee olemaan varmaan aika huono. Parisen sekuntiahan siinä aikaa menetti Ulmanen, siis siellä 8, Lepistö 9, toikka 10, mutta ero tällä hetkellä vielä Ulmasen ja Lepistön välillä 5 sekuntia, joten ei nyt siinä Ulmasella välitöntä hätää kuitenkaan ole. Kyllä, ja Karjalainen on muuten ajanut sitten Antti Pihlajan kiinni, ja siellä on kohta taistelu sijasta 6 käynnissä sitten näiden kahden kuljettajan välillä, mutta ei mitään ihan välitöntä vielä, joten voidaan tässä vielä seurata tätä toikaa ja Lepistön vääntöä. Toikka Lepistö tälläkin kierroksella molemmilla nappi pohjassa, lisätehot käytössä, ja katsotaan minne suuntaan. Toikka lähtee, menee ulkopuolelta, ohitse Lepistö pitää tuon sisäpuoleensa, ja toikka saa, kun saakin pidettyä tuon kovemman rengasseoksen turvin oman linjansa vielä tuolla ulkopuolelta. Auto kyllä lipsuu todella pahasti, mutta näin koko kanssa Teemu pääsee siellä 9, Antti Lepistö tiputetaan siellä 10. Ihan komea ohitus. Joo, oli kyllä nätti ohitus Teemu Toikalta, ei voi mitään muuta sanoa. Hyvin, hyvin suoritettu. No, mutta nyt voidaan sitten pikkuhiljaa voidaan vilkaista, mitä kuuluu Timo Karjalaiselle ja Antti Pihlajalle. No, siellä kuuluu semmoista, että alkaa olemaan lämmin keli niin sanotusti. Karjalainen siinä pehmeällä renkaalla takana ja Pihlaja tuolla kettuväritysautollaan edessä kovemmalla seoksella. Ja kyllä tulee olemaan Pihlajalla työntäyteinen loppukilpailu. Toki Pihlaja on ollut melko säästeliä, sanoitte pustupässien kanssa. Siellä on 7 vielä Pihlajalla jäljellä, Karjalaisella 5. Joten niitä on kyllä ihan tosissaan pihdattu näille viimeisille kierrokselle, mutta katsotaan, pystyykö Karjalainen hyödyntämään tuon pehmeämmän rengasseoksen. Kyllä Pihlaja pystyy joka kierroksella nyt käyttämään esimerkiksi tällä takasuoralla tuota lisätehoa, ja se tarkoittaa sitä, että Karjalainen ei sitten välittömästi pysty iskemään samalla, kun Karjalaisen auto kyllä lipsuu aika pahasti, eli kyllä se pehmeäkin rengas alkaa tässä pikkuhiljaa parasta pitoaan menettämään. Toki myös yritys on kova, koska siinä edessä olisi tioitus napsattavissa. Kyseisessä taistelu sijoista 6 ja 7. Joo, mä seuraan samaan aikaan tätä Ruola Haakner kaksikkoa. Ja nyt vähän näyttää heikolta Joni Haaknerin puolesta. Nimittäin ero on melkein sekunti tällä hetkellä. Ruola on onnistunut pikkasen ajamaan siinä karkuun. Ja kumpikaan kuljettaja ei ole käyttänyt noita pustupässejä. Eli tuolta etäisyydeltä Ruola tietää, että ei hänen tarvitse painaa pustupässiä, että pystyy puolustamaan tuolla suoralla, kun melkein sekunnin ero, kun suoraa pitkin painetaan. Joten kyllä Ruola aika vahvassa hallinnassa on tämä kilpailusta tällä hetkellä, kun meillä on 5 kierrosta enää jäljellä maaliin. Kyllä se voi toki olla, että Haakren nyt on päättänyt pari kierrosta säästää tuota pehmeämpää rengasta ja sitten vielä kilpailun loppuun lataa jonkinlaisen loppuhyökkäykseen. Katsotaan, mitä tässä tulee tapahtumaan. Kilpailu siis kohtapuoliin on jo ehtoa puolella, eli hyvin nopeasti ja intensiivisesti on tämäkin iltakohta tässä vierähtänyt. Joo, ja keskeyttäneiden listaan on sitten liittynyt Jarno Ketola, Samu Joutsi ja tosiaan Eero Forsblom aikaisemmin, eli kyllä 6 keskeytystä ollaan tähänkin kilpailuun taas saatu. Kyllä, mutta kauden edellistä osakilpailun perusteella voi sanoa, että vain 6, mikä on todella positiivinen kehitys. Ja sitten saadaan ehkä lisää, mitä Seppänen puolispinnaa. Radan loppuvaiheessa on siellä osunut seinäkin, takaisinpäin aina heiluu kovasti ja näin sitten Pihla ja Karjalainen tulevat siitä ohista. Ja Seppäsen auto vaikuttaa olevan sen verran mutkalla, että siitä on ehkä parempi kurvata varikolle, ja näin Seppänen tekeekin. Takasiipi heiluu siis aika irtonaisesti siinä. Joo, otetaan uusinta tuosta tilanteesta katsojille, ja siinä näytti siltä tosiaan, että Pekka Seppäsellä mutkan sisäänmenovaiheessa pito hävii takarenkailta, auto lähtee luisumaan, ja ei vaan saa pysäytettyä sitä luisua, vaan ajautuu aina tuonne seinään asti sitten rengaskasaan ja ottaa jonkun verran vaurioita. Ja siinä nähtiin aikaisemmin myöskin, ja tämä on ehkä se syy, minkä takia se pito puuttu takapäästä sitten myöhemmässä vaiheessa, kun
oli tosiaan siellä aikaisemmin jo hajotettu toi takasiipi. Kyllä, mutta Seppänen tosiaankin saa autonsa tuonne varikolle asti ja yrittää sieltä sitten vielä palata radalle loppukilpailuajaksi. Muutaman pisteen ehkä saa vielä tästä kilpailusta napattua. Harmin paikka, hyvä sijoitus vaihtuu täten tämmöiseen puolikeskeytykseen. Joo, kyllä, tosi harmin paikka Pekalle, koska tiedetään, että nopea kuljettaja, mutta sit on ollut vähän liikaa epäonneja, tämmöisiä ajovirheitä, ja jonka johdosta sitten tullut näitä keskeytyksiä. Kärjessä Ruolen Hagner ero kasvanut jo yli sekuntien, eli tällä hetkellä radan tiukin kärkitaistelu on edelleen Antti Pihlainen ja Timo Karjalaisen välillä sijasta 5 ja 6. Karjalaisellakin kyllä rupeaa nuo pehmeät renkaat aika pahasti lipsumaan. Ensimmäinen mutka tullaan melkoisessa laitamyötäisessä. Voitaisiin ottaa kuvia, jos saadaan ohjaajalle viesti. Severi Seppä vastaan Jani Ryhänen taistelu sijoituksesta 10 käynnissä tällä hetkellä. Ja siellä on se tilanne, että Seppä ja Sepällä pehmeä rengas, Ryhäsellä kova rengas tuossa edessä. Ja tämä on nyt tämmöinen tilanne, mikä on toistunut aika monta kertaa jo tässä, että pikkasen eri rengastaktiikka, että nyt taistellaan sitten ihan viimeisiä kierroksia myöten. Kyllä siinä molemmat kuljettajat nousivat yhden sijoituksen eteenpäin, silleen miten Teemu Ulmanen sieltä edestä joutuu tekemään vielä yhden varikkokäynnin lisää. En tiedä, onko siellä sitten mennyt bensalaskemat pieleen vai Ulmasella jotain ongelmaa? Varikkopysäyksen kesto 3,2 sekuntia, niin mä luulen, että siellä on haettu pikkasen lisää menovettä. Kyllä tämmöinen niin sanottu splash and dash, eli loppukilpailu vähän lisää gasoliinia tuonne tankkiin. Pääsee varmasti maaliin asti. Mutta kuvissa siis Ryhänen Seppä-taistelu ja Seppä siinä takana parin kymmenyksen päässä Ryhäsen perässä. Vaikea on tällä takalinkillä päästä ohitse. Täällä koko ajan tämä rata kääntyy sekä oikeaa että vasempaa. Kyllä, ja Hagner jää koko ajan enemmän ja enemmän Ruolalle, eli kyllä tämä alkaa olemaan taputeltu tämä voittokamppailu. Hagner ei vaan sitä parasta pitoa pystynyt tuosta pehmeämmästä renkaasta hyödyntää sillä, että olisi sen ohituksen saanut aikaiseksi. Ja nyt näyttää vahvasti siltä, että nyt on liian myöhäistä. Kyllä, mutta onko liian myöhäistä sille, että Antti Levoska saisi haastattua ehkä Joni Hagneria? No siinä on ero, no joo, siinä on, ei siinäkään ole kuin enää sekunti enää Levoska ja Hagnerin välillä ja kaksi kierrosta jäljellä. Tiukaksi menee samaan aikaan Teemu Toikalla ollut jotain actionia. Kyllä Toikka siinä kakkosmutkassa tehnyt jonkinlaisen virheen ja tällä kierroksella sitten on huonoa kierrosaikaa luvassa, mutta kuvissa siis Levoska eteneminen ja äsken se ero oli yli sekunti, nyt se on jo enää 70 Haaken vastaan Levoska. Ja kuten näkyy, kierroksia ei enää olekaan kahta, vaan viimeinen kierros tällä hetkellä käynnissä. Seuraatte siis Trellit.netin syyskauden IndyCar-sarjan neljät osakilpailua. Ville Ruola menossa kohti voittoa, mutta Hagner vastaan Levoska. Tiukka taistelu vielä kilpailun toista sijasta. Joo, kyllä tuossa Hagner joutuu ihan tekemään töitä loppuun asti. Mutta etäisyyttä on kyllä kuitenkin sen verran puustupässi koko kärkikolmikolla käytössä samaan aikaan, joten ei tosiaan nyt Hagnerilla pitäisi olla mitään hätää, kunhan ei tee mitään ajovirhettä, niin pitäisi pystyä toi Glacier Racingin auto tuomaan kaksoisvoittoon tänään. Katsotaan, riittääkö Hagnerin renkaassa pito vai onko Levoska onnistunut säästämään noita omia punaisia renkaita sen verran paremmin, että hän saa vielä viimeisiin mutkiin jotain ihmeellistä vedettyä, mutta ei taida onnistua. Levoskalta loppuu rata kesken, loppuvat kierrokset kesken. Jarkko Sihvola selvä vielä antaa Ville Ruolalle tietä. Ja näin, Ville Ruola tulee viimeistä mutkista ja voittaa kauden neljännen osakilpailun täällä Mid-Ohiona moottoriradalla. Komea voitto virheen jälkeen. Ruola sai kun saikin sieltä tehtyä runsaan määrän ohituksia. Ja näin, Ruola voittaa. Hagner toinen, Levoska kolmas. Hyvä taistelu nähtiin kilpailun voitosta tänään. Kyllä, ja ei ollut muuten iso ero Levoska ja Hagnerin välillä, kun maaliviivan tuli, yli tultiin. Siinä ei tosiaan lähestulkoon fotofinissi, mutta ei nyt ihan sentään. Mutta toi. Kyllä siinä meinasi tosiaan Hagnerille käydä elämä tukalaksi ihan viimeisellä kierroksella, mutta onnistuu kuitenkin tuo kaksoisvoiton varmistamaan Glacier Racingille tänään samaan aikaan, kun sitten saadaan Ville Ruolan Donitsi-yrityksiä. Kyllä, kuvien ulkopuolelta kilpailu vielä käynnissä siellä Ryhänen Seppä-akselilla. Seppä pääsi hyvin lähelle noissa viimeisessä mutkissa, mutta ei kuitenkaan riitä ja eroa jää lopulta 30, eli enempi vielä mitä tuossa Hagner-Levoska-kamppailussa. Kyllä, ja nyt on saanut Ville Ruola Donitsi-koneen käyntiin niin sanotusti ja onnistuu siellä pikkasen savumerkkejä pistämään ilmoille. Ja näin meillä on sitten kauden neljännen osakilpailun voittaja selville. Ja myöskin, Kalle, niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niin kauden kolmas osakilpailun voittaja.
Kyllä, kummallista, että saamme uuden voittajan, kun kaksi edellistä ei ole kilpailussa mukana. Mutta siis, Trellet siis on 23 IndyCar Series Mid-Ohio Grand Prix oli kilpailun nimi. Ville Ruola voittaa kilpailun ja Joni Haaker täydentää Glacier Racingin hienon päivän. Antti Levosko on tänään kolmas ennen Petteri Orpana ja Antti Pihla ja Timo Karjalainen kuudes ennen Antti Lepistöä ja Teemu Toikka lopulta kahdeksas. Jani Ryhänen yhdeksäs ja Semeri Seppä täydentää kärkikymmeniköön. Hänellä ero kärkeen 40 sekuntia lopulta. Kyllä, sitten siellä 11 maalissa oli tänään mielestäni Tommi Viitala. Siellä 12 Matias Saunamäki. Siellä 13 Teemu Ulomanen romahtaa sinne tuon Splash and Dashin seurauksena. 14 voi Hannu, minkä meni tekemään. Hannu etupalta otti varikon ylinopeusrangaistuksen ja tippui aina siellä sitten 14 tuolta kärkikamppailuista pois. 15 Pekka Seppänen, 16 Niko Jarva, 17 Josu Alikeskikylä, 18 Jarkko Sihvola, viimeinen maaliin ajanut kuljettaja. Sitten keskeyttäneet lista Jarkko Sihvola, ei Jarkko Sihvola vaan Jarno Ketola, Eero Forsblom, Samu Joutsi, Antti Tuominen, Timo Puustinen, Petteri Kotovaara ja Miika Ihalainen. Pakko kyllä sanoa, että niin varsinkin Hannu ja Seppäsen Pekan puolesta pikkasen harmittaa tällä hetkellä. Kyllä, tänään olisi hyvätkin sijoitukset voinut olla otettavissa, mutta tällä kertaa kävi näin. Tämmöistä tämä motorsportti on. Ikinä ei voi tietää, mitä tapahtuu. Ja nyt sitten pikkuhiljaa koitetaan saalistaa, kalastaa tuolta noita haastateltavia meille tänne studioon. Joo, mutta täytyy sanoa, että kokonaisuutena tänään nähtiin ehkä kauden siistein kilpailu, että aika vähän näitä keskeyttäneitä ja todella hyvää ja tiukkaa kamppailua täällä kärjessäkin, joten ehkä tässä niin kuin kehitys kehittyy ja kuljettajat pikkuhiljaa oppivat myös ajamaan näitä nopeita autoja ilman suurempia virheitä. Kyllä. Mäpä käyn hei koittaa repiin noi kaverit tänne haastattelupisteelle, niin viihdytä katsojia sillä välin. No minäpäs viihdytään, kerron vaikka jotain hassuja savolaisvitsejä. No ei, jos katsellaan kauden seuraavaa osakilpailua, niin tämmöistä perinteiltä moottoriradaltahan on kohta puoliin sitten luvassa paluu taas ovaaleille, eli Indianapolis 107 on luvassa lokakuun puolivälissä, 21. päivä, ja pysytään luonnollisesti täällä Jenkkimantereella siitä 2 viikkoa eteenpäin. Circuit of the Americas, eli kota tuttavallisemmin. Palataan jälleen kerran kauden viimeistä kertaa sitten tämmöiselle normaalille moottoriradalle. Iowa 200, eli Iowa näin. Suomalaisista lausuttuna toinen kauden kolmas ovaali on luvassa sitten tuossa marraskuun loppupuolella, ja kausi päättyy sitten Long Beachin katuradalle joulukuun toisena päivänä. Long Beachin katurata, joka on jälleen kerran näitä sarjassamme aika haastavia ratoja. No ei täällä kyllä kovin helppoja ratoja näille autoille oikeastaan olekaan luvassa. Näin on saatu siis Mid-Ohio Grand Prix-kilpailu taputeltua, ja täytyy tälleen hyvin nopeasti laskettuna, niin veikkaisin, että Joni Haaker nousee pistetilanteessa kakkoseksi, mahdollisesti jopa Marko Kelan ohitse. Se ei nouse, koska siihen ero taitaa olla sen verran paljon, mutta Haakerille siis oikein hyvä pistepotti tänään tuon kakkossijan myötä. Ja otetaanpa sitten saman tien kilpailussa toiseksi sijoittunut kuljettajati, eli Joni Haaker haastatteluun. Tänään ei oikein riittänyt vauhti voittoon asti, mutta kuitenkin kaksoisvoitto tänään tiimille, niin tyydyttääkö tulos? Joo, tyydyttää toki. Tämä taisi olla Ville ensimmäinen terellä voitto, että onnittelut siitä, että mä olin joku vajaa sekuntia nopeampi siinä, kun mä sain sen kiinni, mutta siinä on semmoinen dirty area, mä tykkään siitä niin paljon ja se oli siinä sitten, pysyikö liimattuna perässä eikä päässyt edes kunnolla yrittämään ohitusta. Se oli semmoista. Joo, kilpailu kuitenkin lähittuilla niin sanotulla vaihtoehtoisella taktiikalla, eli noilla kovilla renkailla, niin oliko siitä niin kuin millä tavalla hyötyä? Onko se järkevä taktiikka vai taktiikka ihan muiden joukossa? Se kovempi rengas on vähän paremman oloinen mun käteen, että se on vähän semmoinen vakaampi jotenkin. Vähän se on hitaampi, mutta mä vähän kattelin, että toi punainen rengas, niin sille ei voi vetää ihan täyttä tankkiin, että se vähän kuolee siinä lopussa, niin kuin kuoli tänäänkin, että toi musta on ihan loppustintista nopeampi. Se oli nyt tommonen päätös, ja tämän kanssa mennään, että olisi pitänyt mennä ohi, mutta ei päässyt. Ei päässyt ohi, mutta pääseekö 2 viikon päästä? Silloin on luvassa Indianapolis 107. Millä mielin sinne?
täysillä vasemmalle. Se on aivan oikea taktiikka. Kiitoksia vielä kerran Joni Haakarille, onnittelut hienosta kakkossijasta ja loppu vielä vapaan sanan osin. Joo, terveisiä äidille. Sinne meni äidille terkut ja Eero tappa sitten. Seuraava haastateltava eli taitaa olla kilpailun voittanut Ville Ruola siellä kohtapuoliin linjoilla. Kyllä, katsotaan saataisiko. Jaha, tulee Villeltä läpi vähän. Pieniä teknisiä ongelmia. Odotellaan hetki. Sellaista tämä tekniikka on aina välillä. Tämän ruolahaastattelun jälkeen todennäköisesti emme saa sitten valitettavasti kuitenkaan Antti Levoskaa enää linjoille, eli ruolahaastattelun jälkeen on aika sitten pistää lähetys niin sanotusti pakettiin ja kohti sitten iltatoimia. Ja mielessä nämä tämän kauden kilpailut ovat mukavan lyhyitä, että tässä pääsee vielä ihmisten aikaankin nukkumaan. Minulla ainakin alkaa nukkuvaminen aika nimittäin olla täällä selostuskopissa kohtapuoliin taas lähettyvillä, mutta katsotaan, jospa tuo ruola kuitenkin saataisiin vielä ensin haastateltu. No niin, kokeillaan nyt uusiksi, josko oltaisiin Villen kanssa saatu pienet tekniset ongelmat ratkottua. Eli tervetuloa haastatteluun kauden neljännen osakilpailun voittaja Ville Ruola. Kiitos, kiitos. No, mitkä se on nyt viilikset? No hyvät tietenkin, ensimmäinen trellevoitto ikinä, niin, ja vielä haaken nenä edestä, niin eikä se voi parempi fiilis olla tässä kohtaa. Niin, 2 viikkoa sitten Linkku voitti ja nyt oli sun vuoro ottaa sitten ura ensimmäinen trellevoitto. Ei se ihan helpolla tullut tänään kuitenkaan. No ei tullut, ei. Et eka kierros oli todellinen amatööriesitys. Siinä oli vaihdoin liian nopeasti pienemmälle, niin takarenkaat otti, ei nyt lukkoon mennyt, mutta moottorijarrutuksella spinnaloin siinä. Eikä siis sitten oli vaan pakko kerätä luut ja lähteä metsästää parempia sijoituksia pikkuhiljaa. No, metsästystä kyllä tänään nähtiin. Melkoisen ripeällä aikataululla onnistuit sieltä kuitenkin sitten raivaamaan itses kohti kärkeä ja pääsit siinä sitten haastaa Orpanaa ja saitkin se ohituksen aikaiseksi. Tuo hiki varmaan tuli. Rupesiko tuossa lopussa sitten varikkopysäysten jälkeen huolestuttaa, kun katsoit, että haake tulee takaa kovaa pehmeällä renkaalla? Joo, kyllä rupesi. Mä tiesin, että mun kova rengas paranee pikkuhiljaa, ei ainakaan huononen. Pito oli sen verran ja punainen rengas ei kestä kauhean hyvin, mutta olisin odottanut, että se tapahtui jo paljon aikaisemmin, että on se aika kova mies toi haake, kun se sai sen kestää noin hyvin sen kummin 3-4 viimeistä kierrosta, niin sitten se rupesi vasta jäämään missä. Kyllä. No, tämä voitto tulee nostamaan sut sarjan kärkeen. Seuraavaksi olisi vuorossa semmoinen haaste kuin Indianapolis 107. Milläs mietteillä sitten Indi? Jaa, en ole ikinä kisannut siellä, että katsellaan, mitä tapahtuu. No, sun täytyy sitten Jonia pyytää koutsaamaan tuo vähän. Joo, katsotaan nyt, mitä keksitään sinne, mutta kyllä olisi tarkoitus lähteä, jos ei vaan mitään pakollisia menoja tuu. Niin. No, toivotaan, ettei tule mitään ja nähdään sut siellä sitten puolustamassa sarjan johtopaikkaa. Vielä kerran isot onnittelut voitosta, isot onnittelut Glacier Racingille kaksoisvoitosta tänään. Ville Ruola, ole hyvä, sana on vapaa. Eikä tässä muuta. Kiitos tiimille ja Haakelle reeni seurasta. Eiköhän se siitä. No niin, eiköhän se siitä. Siinä taisi olla, kuule Kalle, meidän tämän päivän haastattelut. Kyllä näin oli ja kiitoksia Eerolle siitä, että osaisit laskea nämä pisteet sen verran hyvin, että voidaan faktana sanoa, että Ruola tosiaankin nousee sarjan kärkeen, joten todella jännittävässä tunnelmissa tämä kausi siis jatkuu 2 viikon päästä Indianapolis 107 kilpailulla, kyseessä siis 107 kierroksen kilpailu, eikä suinkaan 107 mailin. Sitä ennen kuitenkin luvassa vielä Visra GT Challenge 13.10. eli tuossa ihan kohta puoliin. Ensi viikolla Nürburgringin loistavalla radalla, ja tämä trellekausi, tai siis toinen trellekausi, eli tuo
yleensä vasemmalle kääntyvä kausi jatkuu yllättäen sitten myös oikealle kääntyvällä kaudella, eli Predators siis on 23 kapsiides jatkuu tuolla Charlotten rovaalilla, eli ovaalin ja moottorirannan yhdistelmällä, ja kuten siis todettua, tämä IndyCar-kausi jatkuu Indianapolis 107 osakilpailua 21.10. Eero, millä mieli Indyyn? No, mielenkiintoisella mietteillä, tuttu rata totta kai, mutta en ole ikinä päässyt siellä IndyCarissa kisaa selostamaan, ihan toi mielenkiinnolla odotan sitä ja toivon, että saadaan sinne paljon kuljettajia gridille mukaan, nimittäin siellä on sitä baanaa, millä ajaa, joten sinne mahtuu kuljettajia vähän enemmän kuin 25 tänään, joten mä toivoisin, että nähtäisiin iso gridi siellä Indianapoliksessa. Tätä varmaan toivomme kaikki täällä selostuskopissa sekä myös siellä katsomon puolella. Nyt on aika pistää lähetys pakettiin. Kiitoksia oikein paljon kaikille seurasta. Striimitiimin puolesta oikein hyvää illan jatkoa kaikille ja ei muuta kuin moi moi!